Moi. Vihdoin tuli Look Fantastic kauneusboksi. Se tulee aina pahvilaatikossa, jonka sisällä on sitten tällainen. Nämä laatikot mulla menee yleensä, taikka menee aina. Mä en itse yleensä näitä käytä, niin menee tonne Emmalle tai Dorikselle. Eli eteenpäin hyötykäyttöön. Nämä on hyviä, hyviä bokseja kyllä. Jaha, täällä on lehtinen, jossa kerrotaan jotakin tuotteista. Tuota. Mulla ei ole silmälaseja. Hold on. En nyt katkaista tota videoa, vaan huutelen täältä ja haen okuläärit. Saitte hetken keskustella Elviksen kanssa. No niin, tässäpä ollaan. Mitäs täällä on nyt sitten? Täällä esitellään, että boksissani on jotkin tuotteet näistä. Eli tässä on esiteltynä 10 tuotetta ja mun boksissa on, koska täällä 5 vai 6, katsotaan, mutta selviää. Tää on siis aina tota silkkipaperilla peitetty. Jaha. Näitä tulee tosi usein näitä, ottakaas. Molton Brownin suihkugeelejä tulee tosi usein. Ja tää on kans, tää on Ginger Heaven, Heavenly Ginger Fili, eiku Ginger Lily, inkivaarililja. Joo, ihan ok. Eli tässä on tota näitten suihkugeeli. Ja arvo 7 puntaa lukee tästä. Tää on niinku desin. Saattaa mennä eteenpäin, koska mä käytän niitä, missä on tota voidetta seassa, jotka hoitaa enemmän ihoa, koska mä en käytä sitten vartalovoiteita. Sitten löytyy Reenin vartaloseerumi, uudistava vartaloseerumi. Jasso, tämä on numero 7. AHA-happoa sisältävä vartaloseerumi ja puntia 875. Mä en osaa sanoa paljonko punta euro. Aika lähellä varmaan toisiaan. Okei, enpäs tiedä. Voi olla, että menee kans eteenpäin. Ei oikein niinku vartaloseerumi no juu, kun mä en käytä niitä vartalovoiteita. Sitten täällä on vielä 4 pientä tuotetta. Eli noi oli vähän tommoset isommat, mut niistäkään ei hintaa hirveästi, jos tossa nyt on joku 15 puntaa. Sitten löytyy tämmönen Verson juttu, ja Verso on sitten numero 6. Kosteutusseerumi, jossa on niacinamidia, ja tää on 10 milliä, ja tää on arvoltaan 25 puntaa. Tää tulee kyllä käyttöön, mä tykkään seerumeista, ehdottomasti tämä tulee mulle. Mutta pieni, eli on näytejuttuja, tommonen deluxe koko ehkäpä. Sitten seuraavaksi on tämmönen Philip Kingsley. Mitäs Philip Kingsley kertoo? On 2. Elasticizer Booster. 4,5 puntaa. Tää pitäisi nyt sitten antaa tää on hiuksille. Elastisuutta. Eli joo, ja hoitaa, eli hoitoaine hiuksille. Mä pistän sen jemmaa. Kyllä mun hiukset kasvaa. En anna muille. Sori vaan. Sitten Avantin tuote. Tätä taidettiin viimeksi luvatakin. En ole varma, vai oliko se edellinen. Edellinen on, jota luvattiin. Avant on hirmu kallis. Ja tämä on huulipalmi. Yes. Tämä on hoitava huulipalmi. Tämän arvo ei ihan oikeasti. 56 puntaa. Just. 50 tämmöisestä. Mutta tulee mulle, käytän ehdottomasti. Sitten on tämmönen pieni öljypullo. Tää on varmaan ihan oikein kokonen, koska nää on tämmösiä pieniä. Tää on, teepuuöljy, 899 puntaa, arvo. Eli tää on kasvoöljy.
En tiedä, en varmaan käytä. Mä luulen, että tämä menee kans tonne eteenpäin laitettavien boksiin. Joopa joo, mitäs näitten arvot sitten oli? Toi oli tämä, tätä sanottiin 7 puntaa. Sitten sieltä löytyi toi Philip Kingsley, joka on 4,5, niin se on niin paljon kuin 11,5 puntaa. Sitten sieltä löytyi tämä nelonen, 9 puntaa, 11,5 plus 9, 20,5. Sitten tämä hirveä avantin hinta, 76,5. Pudotetaan nyt se puoli, sanotaan 76, koska mä en nyt jaksa niitä laskea. Tämä on 875, pyöristetään ylöspäin. 76 plus 9 on 85. Ja tämä 25,5. 100 puntaa, joka on sitten, en osaa sanoa mitä euroissa, mutta varmaan jotakin lähellä huitelee, niin ihan ok arvo, mutta vähän niin kuin ajattelee, että suihkugeeli, vartaloseerumi, näyte hiushoitoaineesta, kasvoöljy, tosi pieni Dilax-näytteeksi laskisin. Tämä on niin kuin huulijuttu, se on oikein kokoinen, ja sitten tämä pikkuseerumi, niin kyllä nyt sen alle 16 euroa kattaa, minkä mä oon maksanut. Mutta en juhli. Nämä on vähän tämmöisiä. No, välillä täältä tulee jotain tosi hyviä. Ai nyt täällä on niinku kerrottu joistain tuotteista jotain, mutta tässä lehtisessä. Mutta en juhli, että jee, tosi hyvä, mutta katso sen hinnan, että kyllä mä nyt jatkan tilausta edelleen. Seuraavaksi on tulossa joku Body Shimmer Oil. Eli tämmönen hehkua antava vartaloöljy. Kesällä ihan kiva, jos saa vähän semmoista auringossa kivasti kimaltelevaa fiilinkiä. Niin se on tulossa ensi kerralla. No, tää oli tässä. Kyllä toi sen hinnan kattaa, mitä mä tästä maksan. Mutta vähän tylsä aurinkovoidetta olisin kaivannut, semmoinen olisi se, mikä olisi. Huulille on hyvä aina, mutta tässäkin olisi voinut olla SPF, ja tässä ei ole. Ja tässäkin olisi voinut olla suojakerroin, missään ei ole niin kuin semmoista, että aurinkoa ajatellen, koska kuitenkin huhtikuussa ollaan, ja täällä Pohjolassakin aurinko on herännyt, niin vähän semmoista toivoisin, että sieltä tulisi enemmän. Saa nähdä, mitä tulee nyt sitten muista bokseista. Mutta tässä oli Look Fantastic ja palataan!